Huomenta päivää. Joo, tänään olisi tarkoitus ruveta istuttelemaan noita, kokeilemaan istutella. Naapuri pumppailee, se laittoi ensin siemenet sinne, sitten rupesi sataa vettä. Ja se meni ihan pieleen, se pumppasi sen pois. Ja nyt taas satoi hirveästi vettä, niin taas pumppailee pois sitä, että se on toinen kerta. Normaalisti noin paljon vettä. Yrittää saada tuolta tyhjäksi nuo, kun siellä on siemenet siellä. Menee pilalle, jos siellä on vettä, niin se pitää saada sitä tyhjemmäksi. Lampi on ihan täynnä. Tiellä on jo aika lailla rupeaa olemaan tie. Että se tulisi tuosta yli. Joo, tän näköisiä on nämä mitä silloin laiteltiin. Tässä on tää, että se tuloo. Tuolta tulee ja tähän menee. Joo, siinä on tollain vähän jostain syystä vähän mennyt paremmin kanssa. Joo. Vetikin on mukana. Joo, kyllä siinä on. Voi pumpata kauan ennen kuin tää on tyhjä. Tämä on tyhjä. Sitten on vielä joessa on vettä, että sieltäkin saa vettä. No. Turhan paljon siinä on nyt tällä hetkellä tässä. En tiedä, tuosta täytyy ruveta kokeilemaan. Kokeilemaan, miten se homma onnistuu. Joo. Paljon. Sillä varmaan tulee täysin. Tuolla rupeaa olemaan tuolla jo aika hyvää tuolla takana. Joo. Tuolla varmaan ei enää tuolla. Ei se enää paljon kyllä tuosta tarvitse. Se pumppaa tätä nyt. No, se on tuo valmis tuolla takana ja pumppaa sitten tätä. Kyllä tässäkin on siemenet. No niin näkyy. Joo, se tätä lohkoa se nyt. Tätä lohkoa tyhjentää nyt. Tuo on valmis, tuo lohko tuolla joo, niin tämä on sitten. No se tämäkin kuuluu sille opettajalle. Joo. Se tulee tätä kautta se vesi, ei se vetänyt tästä näin. Tätä kautta. No, se tyhjentää tämän niin tuolta kautta tämän. No. Se on hankala tuolta nyt istuttaa. Tuolta tästä vaikka yrittää harjoitella. Harjoitella tästä. Tehdään niin. Ja meni ja paukutella. Aha. Otetaanhan siitä. Siitä sitten matkaa. Pari kappaletta. Pari kappaletta matkaa. Onpa tosi. No.
puttoo tuota matkalle. Se haettu, siinäpähän se siinä kasvaa sitten. Kasvaa siinä sitten. Tämmösiä nää on nämä matot. Niin tästä aloittaa. Kun sä tähän laitat? Joo, mä laitan. No niin, näin vaan. Tähän näin. Vähän isommat nuo hanskat olisi tässä. Onko Isommat tämä, hanskat. onko sopiva tämä? 25 senttiä. Joo, ihan ok. Onko tähän tullut ollenkaan? Tuli. On. Eikö ne ottanut nuo hanskat pois kokonaan? Vielä käsi auttaa. Haittaako se tuo vesi, vaikka ei ole hanskoja? Ei. Joo. Tämä ihan ok. Mulla pitää ottaa nuo hanskat pois, ei se muuten tuu mitään. Ei tuu muuten mitään. Tässä on vähän tommoset pitkä tiski, semmonen mikä tiskataan, niin semmonen. Ei maha mitään. Ei näissä nyt taida haavoja olla. Vai yksi taimia? Mitä yksi? Häh? Yksi taimia, onko? Vai Eikö tämmönen potti, tämmönen yksi tämmönen? yksi, Joo. No mäpäs lähden tästä. Tästä istuttamaan. yksi potti. Tästä vaan istuttamaan. Tässä onko tässä istuttu? Joo. Jos 3 istutan tällä tänne päin. Tuo menee liian pieni. Tämmönen näin, tämmönen. Ja tämmönen ja Painaa vaan sinne se. Joo. ja laittaa kiinni käsi. Täällä päin. Hirveästi vettä täällä. Joo, toi. Haittaako se, kun se menee melkein kokonaan tuo? Ei. Pitää Tässä meni. poikia pitää vähemmän. Kyllä. On kyllä oli ihan liikaa vettä. Menee melkein kokonaan tuo tuonne. Pikkusen vaan jää tuota näkyviin. No. Muutenhan tää nyt on ihan ok. Istutella, mutta
Tässä on vaan, että se ne hyppää tähän kellumaan sitten, niin se on vähän huono homma se. Liian pieni. Liian pieni tohon. Liian pieni. Tuolla, kun mennään tuolla tänne. Ainakin sieltä aloitettu. Joo, Ainakin nämä pienemmät. joo. Ottaa vai pitkä korkeampi näitä tähän. On nämä täältä. Joo. Mä otan täältä reunasta. Oi, se viimein. Voidaan tästä lähde vetämään. Tästä lähde vetämään. Tästä lähde vetämään. Näin. Hyvinhän se tuohon uppoo. Siihen vaan. Joo. Bước thì thô mới nhận nữa. Thô mới nhận. Sillä lailla. Sillä lailla. Tällä peukalolla noin. Peukalolla noin. Otetaan tää poikki. Joo, tässä nämä hanskat olisikin jo ollut ihan hyvät. Hyvät hanskat. Oi, se vaan meni. Se vaan menee. Oi, se vaan menee sinne. Oi, se vaan menee. Kyllähän sitä sitten kun oppii tätä tekemään, niin kyllä se sitten äkkinäinen, kun ei ole tämmösiä. Ei ole tämmösiä tehnyt oikein ennen. Enemmänkin noita puuntoimia on kyllä tullut istutettua. Puuntoimia. Joo, siitä se lähtee. Siitä se homma lähtee. Tekee tämmönen, Mitä? kun se tekee tämmönen vähän
kun tulee tämmöinen vähän tämmöinen, mutta kun sun tämmöinen. Ja mä laitan näin. Tämä. Näin. Joo, tämä. Ketsi pitää. Sormi, niin joo, kyllä mä laitan sormen. Laittaa kiinni, joo. Sormella näin ja sitten noin. Joo, semmoinen. Tästä näin ja sitten noin. Joo, oikein. No. Joo, kyllä tästä oppii pikkuhiljalle. Ei pikkuhiljalle. Se pitää ehtiä semmosia isompia. Joo. Kunhan se sitten saa ton pumpattua ton. Saa pumpattua ton, niin sitten se vähän vähenee tän. Todennäköisesti. No, se on. Se on. Nyt vedän tästä. Tästä vedän tähän vetoon ja näin. Saa nähdä. Noin se sanoo, noin puhuit. Opetti. Että peukalolla näin ja sitten no. Sitten no. Sillä lailla. Joo. Tän verran tässä kun on vettä tolla, niin se on sopiva. No, se meni oman. Peukalolla noin. Kun leikataan sitten, tulee kasvaa nopeasti. Joo. Ai ne leikkaa niitä. Joo. Joo. Siinä onkin heinä jo lähes. Heinä lähes. Tästä nää onneksi lähtee helposti tästä. Tästä lähtee onneksi helposti tästä levystä. Tästä ei ole ongelmaa tämän levyn kanssa. Ensimmäinen levy kohta valmis. No se tuohon ottamaan parempia aikoja. Mä vedän täältä, niin sitten vähän saahan tää valmiiksi. Tältä kohdalta. On mukava. Mutta tää vetää kauheeta, mutta ihan semmonen. Kyllä se tuo, kun ei selkää ei oo koskis, niin se olisi ihan mukava, mutta Joo. tahtoo aina ruveta selkää, niin selkää vihlomaan. No. Teetkö sinä sitten, joko sinä rupeat jo korjaamaan satoasi? Tedi rupeaa heti jo korjaamaan satoa. Se on jo harvesteri. Siellä oot menossa. Siellä menossa. Tuu pois. Minä. Kun pehmeä ja sitten kengät. Niin.
Mitä se täällä touhusi? Jääkö kenkä kiinni? Joo. Siellä pehmeää jää. Niin se tahtoo jäädä kenkä kiinni. Se tuo vähän päitä. Miten tekee vähän kova maan. Joo. Ensi vuonna laitetaan hyvä tämmönen apuranta ja käyty. Niin. Sitten tulee lisää pehmeä aina, sitten saa laittaa tikku tämmönen. Niin tikulla. Laitetaan tik tämmönen. Joo. Vesi vähän sopiva. Pitää tekee äiteen. Sitten se saa vettä. Joo. Joo, sitä ei vaan aina tiedä minkälainen se on se aina se. Saattaa, onko se kuivaa vai märkeä sitten. Joo. Tämä kun ei vielä sitä vettä eilen. Tänään tosi hyvä. Niin, jos se eilen tuo vettä, niin se vähän meni pilalle siinä mielessä. Olisi ollut hirveän hyvää sitten, jos ei olisi satanut vettä. Olisi ollut hyvä laitto. Mutta sille nyt ei aina näille luonnonvoimille. Joo, et tiedä mitä on. Ei niille aina maha mitään. Joo. Vaan elettävää sillä lailla, kun se nyt sitten. Juuri äiti laittaa. Niin silläkin meni epäonnistu. Ei mitään. Se on nyt lampi se. Siemenet on siellä ja se on lampi. Niinhän se tällä opettajallakin täällä sama on. Joo. Se pumppaa, niin se menee dieseliä menee kovasti. Dieseliähän siinä menee tuossa. Mutta pakko pelastaa. Pitkiä? Joo. Täällä on pitkiä tie. Irtos tuossa matkalla. Irtos matkalla. Irtos matkalla. Joo, täällä on vähän tuosta pitempätä täällä. Hyvin on juurtunut tänne. Hyvin on juurtunut. Hän lähtee tästä heti. Käännettävä ympäri. Pussi. No, niin jännä. Leppo kävellä tästä. Joo, se tuo peukalosysteemi on hyvä, kun siihen vaan tottuu. Tottuu siihen. Peukalosysteemi. No. Tuossa on pitkä sulla. Mä oikeastaan kaikki tästä hyvin. Joo. Onko tässä pienempiä? Ei, tässäkin on pitkiä. On tuosta lyhyempiä tästä.
Tämmönen on syvä tämmönen. Tästähän se vesi puluppuaa tuonne. Tuolla. Vieläkö se tulloo vaiko se? Kyllä se siitä valuu. Siitä valuu. Joo, mä pantaan näitä pienempiä tonne. Heinä rukka, heinä. Pienempiä tänne tuonne päin. Heitä vaan. Rohkeasti. Rohkeasti vaan. Ja se täällä päällä vähän epäonnistui täällä. Tuolla on paljon parempaa tuolla puolella. Johtui siitä, että täällä ei ollut niin hyvä se maa. Maa-aines oli tuolla kasvuturvetta ja muuta tuolla puolella. Täällä ei ole. Se on pienempiä tässä. Pienempiä tässä. Saa sanoa nopeasti. On. Tuttu. Sä oot ammattilainen. Ei oo. Mutta tuttu. Tehnyt pienenä kovasti. Eni kovasti. Auttaa äiti. Jaa, Ymmärrä tämän. niin tietää miten se tehdään. Joo. Joo, Aina mennä kouluun opiskelijalle. Tämä paljon tai äiti. jaa. Joo, Aina koulu. niin sitten aina kun vapaapäivinä niin tänne. Joo. Mutta Joo. tekee ruokaa äiti. No niin sä teet ruokaa äitille ja sitten äiti on pellolla. Joo. Auttaa tissuteet. Joo, Väli. Ja pitää laittaa ruokaa äiti. Äiti. joo. Äiti töitä ja mä hoitaa ruokaa. Joo. Tuohon. Tuohon. Tuo. Harrastuksia. Pehmeä. On tää pehmeä maa kyllä. Että jopa vähän niinku sillain liiankin, että se meinaa tulla ylös takaisin. Tässä se aika syvälle laittoo. Näköjään. Tää on syvä ja sillä ei oikein. Niin, se pitää tosi syvälle laittaa. Kyllä. Sitä oikein huolta. Joo. Joo. Ohoค่ะมาจอยดำน้ำมาจอยค่ะค่ะ
เห็ดนะเห็ดเป็นถาดเลยค่ะมันสิเป็นถาดไฟสำนักแต่กับไส้อยู่บางเทีกับ2บางเทีกับอันนี้ร้องเห็ดคือค่ะอันพ่อใหญ่ร้องเห็ดเบิ้งร้องไม่รู้ค่ะอยากร้องเห็ดเหรียญเห็ดหัวไปมันหน่อยๆนะได้ร้องเห็ดเหรียญเบิ้งค่ะแสงออกมาบ่ไรเสียบ่ต้องมีคนพามาค่ะออกมาเองก็ได้ก็เลยคันออกมามันเขายากกันนะก็เลยยังว่าท่านให้ออกมาแล้วก็อยากออกมาเบิ่งอยู่เราลงเลือกไหลอ่ะค่ะก็จุ่มดินอีกก็ค่ะได้ขึ้นไว้ค่ะแต่ว่าคันอันนี้แน่ก็ร้อยขึ้นนะคนเห็นก็เป็นน้องเห็ดเด่นเห็ดหัวไปเอาหน่อยว่าเห็ดเป็นถาดอันไหนก็ค่ะเห็ดเป็นถาดค่ะเมนข้างในใช่เลยแต่ร้องเห็ดร้องดำบ้างขันก็ได้กะทิอาชีบ้านเอาก็ว่ากับน้องข้อเห็ดอายุกับเห็ดมันหน่อยมันก็หลายของเขาเนี่ยทั้งไหนเนี่ยจังไรนี่ค่ะที่ไรกับว่าขุดสะขุดสะอยู่ครับเอาสะไว้เอาหน้าตุ๊ดหน้าบุรีย่าให้pyytänyt töihin เลยต้นนี้น้อยดีแปรเร็วค่ะOh. Se on paljon siellä on. Se on kenkiä ollenkaan. Liian vaikea kaavele. Joo. Kun samseen soodia mennään siis syvään. Joo. Tämä helppo. Se tulee se tauti, se kuume. Oo. Maakuume. Ei se täällä päin kuulemma. Ei se taida olla. Ei. Kontiat ei ole. Konkenissa ei. Siellä on erikoinen, siellä on varmaan. Joo. Se on kuollut sinne riisipellolle, kun sille taannut sen taudin. Siellä raja Kampuchaa ja semmoinen Puuramaa tai Lao semmoinen. Joo. Oh. Riisipellolla olet istuttaneet ja kävelleet. Tullut kuume ja kuollut. Joo. Ei ne kaikki ole, mutta osa niistä. Se on niin likasta tuo vesitus. Oh. Näin se on. Ei se on. Pitää pitkiä hommata. Joo. Tuutun. Käykö kahtele sen se kovin pitki. Tässä on tämmönen huoltotie tässä. Huoltotie.
on tästä näitä hurjan pitkiä. Hurjan pitkiä. Näin se on. Aina se lenti tuonne. Tuolla on se. Oliko meillä nyt on mennyt tässä? 3. 3 tämmöstä. 3 tämmöstä. Siitä vaan. Tiedäpä. Säämi on menossa. Tuossapa varmaan. No. Vieläkö se tossa? Pyöriikö tuo vielä tuo kamera? On. On, näkyy punainen. Tik, tik, tik. Onko siinä näkyykö se sun kuva? Joo, näkyy minun. Sun kuva näkyy. Joo, se vielä pyörii tuo. Joo. Joo. Joo, oho, tässä on pitkä. Heinä on pitkä. On oikein syvä. No. Kun tämä on valmis, niin on hyvä. Niin. Joo, tai kävisi sillä vähän nopeammin, kun se tuo ei olisi vettä näin paljon. Joo. Vesi vähän hankala. Tuossa löytää tämmönen linjan tai käsi. Ei tämä Ja. Tämä vettä päällä. Niin, saa enemmän tuota ammattitaitoa. Paljon se oli se? Oliko se palakka 300? Paljon? 350. 350 pitää maksaa palakka, jos joku tänne tulee töihin. 10 päivä. Mutta Taimassa iso raha. Ei. Mutta ei pitää. Vähän kallista. Joo. Mutta ei ruokapäivä. Niin. Mutta enemmän se on ongelma, kun ei kukaan halua tulla tänne istuttamaan. Pitäisi varmaan ainakin se 1000. Ainakin 500 patia pitää ainakin maksaa. Niin. Eihän sitä jos hirveätä palkkoja maksaa, niin sehän tulee miinusta tällä hommalla. Paljon helpompi käydä kaupasta hakemassa riisit. Joo, kyllä. Kun ruveta tätä, onhan tää nyt harrastustoimintaa, niin. Ottaa kauppa helpompi. Mutta tämä täällä että harrastus Tää on harrastustoimintaa. tietää mikä on. Niin, vähän tietää minkälainen se on tää homma. Sehän tämä Sitten menee vähän helpompi sitä. Vesi on vettä paikka ja saa mitä haluaa. niin tässä on vettä. Joo. Taitaa muut käyttää enemmän tuota lampea kuin myö. Pumppaavat sinne ja pumppaavat sieltä pois. Näin se on. Näin se on. Siinä vielä on pitkiä. Kaikkein pitimpiä mitä löytyy. Joo. Edellä pitempiä. On se. On se semmoista. Opettaja tuli. Ehkä opettaja tuli. Joo, nyt tuli opettaja. Kohan siellä on kuiva sillä se pelto, ei. Ei vielä. Oho, käännes. Tappelu. Joo, tommoset isommat taimet on helpompi istuttua. Pienempi taimi.
On se. Vähän helpompi. Paljon helpompi. No tuun. Ai kivaa sinne. Oh. Tää te kävitte siellä moikkailemassa. สวัสดีค่ะฮะลองเห็นเลนเบื้องก่อนค่ะขันโบไปค่ะค่อยอันนี้เฮ็ดเลน Joo, kyllä vettä riittää. Vettä riittää, ei oo pulaa vedestä. Ei oo pulaa vedestä. Joo. Saa näitä pienempiä tässä. Onhan siihen tähän semmonen konekin on. Semmonen konekin on tähän. Joo. Pitäisi olla vaan vähän isommat peltoalueet. Jos meinaa koneella paakutella. Vähän ammattimaisempaa. Ammattilainen. Nuo nyt tuohon. Siellä on vielä muutama pieni. Muutama pieni. No tähän tuohon. Tässä on rivi. Näin pois päin. Näin tähän riviin.